Morjesta, uuden videon pariin. Tänään lähdetään vähän kokeilemaan muutaman päivän todella kolean ilmatilan jälkeen, miten hauki on syönnillä. Mä toivoisin, että se olisi paremmin syönnillä kuin mitä se oli tossa viikko sitten. Oli meidän pitkät helteet. Nyt on heinäkuun viimeinen päivä. Mä oon toista viikkoa möksällä ja kun mä tulin tänne, oli tosiaan helteet ja täällä on tosi kylmä nyt. Mä en ottanut takkia mukaan, enkä yhtään mitään syysvaatteita tai muitakaan lämpimiä kuteita. Otin hellevaatteet mukaan ja kuka olisi voinut arvata? Suomen kesä, 5/5. Yhtäkkiä 32 astetta vaihtuu päivässä 9 celsiusasteeseen. Mä en tiedä, mihin tää pitäisi laittaa tää. Mä laitoin varmaan ihan väärin nää paukkuliivit. No, pistä vaan kommentti alas, jos pistin väärin. Mä en tiedä tästä, että mihin tää pitäisi vetää. Tämä. Ei mitään hajus, tähän jää tämmönen häntä. No, joka tapauksessa tänään on 9 celsiusastetta. Pohjoistuuli, jäätävän kylmä. Mutta kalakelinä voi olla todella hyvä. Helteillä ei hauki oikein syönyt ollenkaan. Joten nyt pistetään isot vaaput vetoon ja katsotaan löydetäänkö mitään mainitsemisen arvoista. Me ollaan hirveän hämyisiä täällä. Mikä olisi hyvä? Olisiko tausta palaa, mutta nyt me ollaan, meidän kasvot on kauniisti valottunut. Tää on kova. Musta olisi siistiä, että jos sinä katsoja listaisit alle muita tämän genren videon tekijöitä, mitä sä tykkäät seurata Suomessa, suomalaisia. Ja ennen kaikkea kävisit heidän videoillaan ja kanavillaan kertomassa, että hei, Tuomas Aho teki tämmösen videon, että hän toivottaa siellä moro sulle, just sulle, toiselle videon tekijälle, joka tekee näitä saman genren videoita. Ja mä toivoisin, että just sinä videon tekijä pistäisit tonne alas kommenttia myöskin, jotta me tavallaan saatais murrettua näitä muureja, mitä täällä on, koska täällä ihan selkeästi semmoset on. Nyt isoihin vaappuihin tänään ota supersat-räppejä, verin tossa tunnin verran, mut ei löytynyt kaloja. Niin katsotaan, onko se ihan vaan vaapun koosta kiinni. Laitoin tuohon toiseen jo yhden omatekosen vähän pienemmän ja laitetaan tähänkin joku vähän kevyempi. Onko vaikka toi? Kirkas väri, kun on kirkas päivä. Kesäinen väri. Toiseen pistin sinisen. Vesikasvusto on tänä kesänä paljon enemmän kuin mitä ennen ollut. Ja sitä on tommosissa paikoissa, missä sitä ei ole koskaan ennen ollut. Tommosissa vähän niin kuin vesiheinää tai mitä liian. Sitä on tullut tosi paljon lisää tänne nyt tänä vuonna. Et varmaan niin kuin, olisiko ravinnetta jostain valutettu enemmän tähän järveen. En tiedä, onko niinku suot vai pellot vai mikä on syynä, mutta turvesuot nimenomaan. Et selkeästi niinku vesikasvusto on tänä kesänä enemmän kuin mitä on koskaan ennen nähnyt. Ja ihan uusissa paikoissa myöskin.
sekin on todista. Se on vieheen kokoinen kala. Nyt tuli tähän. Tai siis tää on se sama. Sama, mutta tää pienempi. Uhuhuhu. Irtos, voi ei. Ensimmäisellä heitolla heti. Mut siis tää on just jännä, kun tästä on melkein aina tullut hauki, että ne on niinku ihan tuolla rantaviivalla. Ja sitten tää on kans tosi hyvä kohta, mistä tää kaislikko alkaa. Taas. Aika hyvä. Ja voi tästä ajaa pois sitten mökin edestä, niin ei tule haulikkoa. Hei, et sä voi mennä sinne järveen. Hei. Silloin pentuna se kanssa sähäys koko ajan, sitä piti koko ajan katsoa, että se ei. Nyt se nyt varmaan tajuu silleen, että se nyt ei varmaan niinku usko, ainakin olettaisi, että se ei hyppää tonne. Nyt siinä taisi joku tärpätä. Joo. Siinä on tyynellekin ihmettelemistä. Kieli vaan lipoo. Hei, et sä voi mennä. Tyynnellä on nälkä. Meni. Mihin hävis kala? Vähän pidemmällä olisi pitänyt saada. Mitä toi tarkoittaa? Suomeksi. Tää on mun mielestä jotenkin outoa, että miksi täällä aina niinku, että ne hauet aina tämmösiä laihoja ja pieniä. Se on jotenkin outoa. Et kun miettii, että niitä säyneitäkin on niin paljon noita isoja, että luulis, että niillä niinku, että olisi niitä isompiakin. Mut missä ne oikein on, kun ei niitä ikinä melkein tuu. Joo, se on sitä mieltä, että on pakko, nyt on pakko tulla kalaa. Hei, ei sille voi mitään, jos ei tuu kalaa. Taitaa olla toi kalastus vähän liian jännittävää tyynellä.